Onko sinulle koskaan käynyt niin, että olet reissussa ja huomaat, että puhelimesi lasku on noussut taivaisiin? Ei hätää, tänään paljastan, kuinka saat nettiyhteyden puhelimeesi edullisesti, ilman että matkabudjetti kärsii. Jatka katsomista, niin näytän parhaat tavat välttää kalliit roaming-maksut ja pysyä yhteydessä maailmaan reissullasi. Kun matkustat, netti on enemmän kuin vain mukavuus, se on elintärkeää. Voit käyttää karttoja, tarkistaa lentoaikatauluja, etsiä ravintoloita ja aktiviteetteja, tai vaikka pitää yhteyttä perheen ja ystävien kanssa. Ja me kaikki tiedämme, että ilman nettiä voi helposti eksyä tai jäädä paitsi tärkeistä tiedoista. Mutta matkustaessa ulkomailla, erityisesti Euroopassa tai Aasiassa, roaming-maksut voivat olla pilvissä. Siinä vaiheessa, kun matkalasku tulee kotiin, voi olla liian myöhäistä ja se voi yllättää ikävästi. Onneksi tämä ei ole enää pakko, sillä halpahintaisia vaihtoehtoja on tarjolla. Tässä videossa käymme läpi parhaat tavat hankkia nettiyhteys reissuun ja kuinka välttää korkeita roaming-maksuja. Jatka katsomista, niin näytän, miten pysyä yhteydessä ilman, että maksat liikaa. Monet kotimaan operaattorit tarjoavat matkustajille roaming-paketteja, joiden avulla voit käyttää puhelintasi ulkomailla. Kuitenkin, vaikka nämä paketit voivat näyttää hyvältä, ne eivät aina ole kaikkein edullisimpia. Monet kotimaiset operaattorit tarjoavat 1 gigan nettiä 20 €, ja tämä on tosi kallista. Jos et halua maksaa ylimääräisiä kuluja ja haluat tarkan datan käytön mukaan, kannattaa tutustua myös vaihtoehtoisiin palveluihin. Yksi tällainen palvelu on Nomad, joka tarjoaa eSIM-vaihtoehtoja ja SIM-kortteja suoraan matka-alueellesi. Nomadin avulla voit valita juuri sen datamäärän, jonka tarvitset, ja aktivoida palvelun suoraan puhelimestasi ilman ylimääräistä säätöä. Nomad tarjoaa myös maakohtaisia SIM-kortteja, jotka voivat olla vieläkin edullisempi vaihtoehto, jos tiedät tarkasti, missä maassa vietät suurimman osan ajastasi. Esimerkiksi jos matkustat vain yhteen maahan, kuten Italiaan tai Japaniin, voit hankkia SIM-kortin, joka kattaa vain kyseisen maan. Tämä voi olla huomattavasti halvempaa kuin laajemmat alueelliset paketit. Jos matkustat Euroopassa, voit valita Nomadin Euroopan alueen eSIM-paketin, joka on usein huomattavasti edullisempi kuin kotimaan operaattoreiden tarjoamat roaming-paketit. Nomad tarjoaa myös nopeat ja luotettavat yhteydet useimmissa kohteissa, joten se voi olla täydellinen ratkaisu seuraavalle matkallesi. Nomad on todella kätevä, koska se on saatavilla sekä iPhoneen että Android-puhelimiin, jotka tukevat eSIM-kortteja. Jos puhelimessasi on eSIM-tuki, voit ladata Nomadin sovelluksen ja valita itsellesi sopivan paketin suoraan puhelimestasi, ilman että sinun tarvitsee huolehtia fyysisen SIM-kortin hankinnasta. Tämä tekee matkustamisesta entistä helpompaa ja joustavampaa, sillä et tarvitse erillistä SIM-korttia, kaikki tapahtuu suoraan puhelimessasi. Jos et halua huolehtia paikallisten SIM-korttien hankkimisesta saapuessasi, Nomad on loistava vaihtoehto ilman turhaa säätöä. Jos haluat kokeilla Nomadia, löydät videon kuvauksesta suoran linkin lataamista varten. Näin pääset helposti alkuun ja voit valita matkasi tarpeiden mukaan parhaiten sopivan vaihtoehdon. Kun olet ladannut Nomadin eSIMin, varmista, että aktivoit sen jo ennen matkaa. Jos netti ei heti toimi saapumisen jälkeen, kokeile käynnistää puhelin uudelleen tai ottaa yhteys asiakaspalveluun. Nomad tarjoaa myös asiakastukea, jos tarvitset apua. Toinen loistava eSIM-palvelu on Airalo, joka tarjoaa hyvin samankaltaisia palveluja kuin Nomad. Airalo tarjoaa myös laajan valikoiman eSIM-paketteja, joiden avulla voit helposti aktivoida nettiyhteyden matkakohteessasi. Airalon erikoisuus on se, että heidän pakettejaan voi usein käyttää useammassa maassa, mikä tekee siitä erinomaisen valinnan matkailijoille, jotka kiertävät useita maita samalla matkalla. Heillä on myös yksinkertainen sovellus, jonka kautta voit helposti ostaa eSIM-paketteja. Esimerkiksi jos matkustat Aasiassa tai Euroopassa, Airalo tarjoaa aluekohtaisia paketteja, jotka kattavat monia maita samassa paketissa. Tämä voi säästää rahaa, jos suunnitelmasi vievät sinut useisiin kohteisiin. Jos vertaat Airalon ja Nomadin hintoja, huomaat, että niiden välillä voi olla pieniä eroja, riippuen siitä, kuinka monta maata aiot vierailla ja kuinka paljon dataa tarvitset. Kannattaa siis tarkistaa molemmat vaihtoehdot ja valita itsellesi sopivin paketti. Molemmat tarjoavat luotettavat yhteydet ja helpon tavan aktivoida nettiyhteys matkalla.
Jos puhelimesi ei tue eSIMiä tai haluat perinteisen SIM-kortin, yksi halvimmista tavoista saada nettiyhteys ulkomailla on ostaa paikallinen SIM-kortti. Voit hankkia SIM-kortin suoraan lentokentältä tai muualta kaupungista, ja se on usein kätevä vaihtoehto, koska saat paikallisen yhteyden heti saapuessasi. Paikalliset operaattorit tarjoavat usein edullisia datapaketteja, jotka voivat olla huomattavasti halvempia kuin kotimaan operaattoreiden roaming-paketit. Euroopassa maissa kuten Espanjassa ja Italiassa voit ostaa SIM-kortteja, jotka tarjoavat jopa 10 gigatavua dataa erittäin edullisesti. Paikallisten SIM-korttien etu on myös se, että usein saat suoraa asiakaspalvelua paikallisilta operaattoreilta ja kortin ostaminen on usein hyvin nopeaa. Jos et halua huolehtia etukäteen tehtävistä valmisteluista, tämä on erittäin kätevä vaihtoehto. Kun saat paikallisen SIM-kortin, varmista, että aktivoit sen heti. Useimmissa maissa kortti aktivoituu automaattisesti, mutta joskus saattaa olla tarpeen soittaa tai käydä myymälässä. Tarkista aina operaattorin ohjeet, jos kortti ei heti toimi, joten olitpa valitsemassa Airalon, Nomadin tai jopa paikallista SIM-korttia, nyt tiedät kuinka saat edullisen ja luotettavan nettiyhteyden matkallasi. Mutta ennen kuin päätät, muista vertailla eri vaihtoehtoja ja mieti, mikä toimii parhaiten juuri sinun tarpeisiisi. Jos haluat lisää vinkkejä edulliseen matkustamiseen, lentoyhtiöiden bonusohjelmiin ja muuhun matkailuun liittyvään, muista pysyä kanavalla, enemmän hyödyllisiä videoita on tulossa pian.